No niin, morjens. Nyt olisi sitten tarkoitus pitää tämmönen pieni Frictional Games maratoni. Eli tarkoituksena olisi pelata läpi kaikki Penumbrat sekä Amnesia ihan julkaisujärjestyksessä. Ja luonnollisesti sitten ensimmäisenä on Penumbra Overture. Ja valitaan sitten normaali vaikeustaso. Ei nyt sentään ryhdytä ihan hulluiksi. For my part in this allegory, I'm not going to make the same mistakes my father made. Howard vanished from my mother's life before I was even in it, so when he sent me a letter a few days after Mum's funeral, it was the first I'd ever heard from him. Pity he was dead. Writing from beyond the grave must be a genetic habit in my bloodline. His letter contained a key, instructions, pleas for forgiveness. I figured the dead don't have much use for absolution, so I turned to his prophetic passing, which he inexplicably expected to come any day. Clearly averse to explanations, my father preferred to leave directions to a bank on Mayfair I'd never even heard of. In that bank was a safety deposit box in his name, and myself as executor. Of course, I went, as he knew I would. I discovered that despite the evidence, he'd been legally declared dead almost 30 years ago, and so the old book and collection of notes I found had, in the eyes of the law, been mine all this time. My father's instructions were to burn the documents, raise no further questions. But that was his error. No man's immune to the shameful trappings of curiosity, and my humanity got the better of me. The university I taught at was world-renowned for two things: physics and linguistics. I represented the first, and the man who stood for the second was stumped by my recent acquisition. The book was indecipherable. The notes, however, showed a location somewhere in uninhabited northern Greenland. It took me almost a year to book the last flight I'd ever take. As I watched civilization disappear along with Heathrow, I realised my father had disappeared 3 decades ago, almost to the day, and I considered in turn what it was that I was leaving behind. We landed on a strip of ice a few feet wide, and within minutes I was pulling away on a chartered boat, beginning the 12-hour journey that would lead me into my past. Että semmonen. Ai voi. Mä oon sitten aikamoinen pelkuri näitten kauhupelien suhteen, että todennäköisesti paskat housuun muutaman kerran. Joo. Okei, vähän tällaista kokeilua. Ja mitäs nyt? Se on lukossa. Pääsenkö mä pois täältä? Okei. Kehehehe. Pitääkö mun täällä nyt vaan sitten tutkia näitä? Vai? Note. Okei, siellä ei tietenkään mitään vielä. Tänne. Nonni. G:tä. F:ää. Joo. Going, eli varmaan pitää ilmeisesti lähteä. Joo. Mites me tänne jouduttiin? Okei. Eteenpäin. Mä jäädyn tänne. Juokse.
to-do list. Ilmeisesti pitää rikkoa tuo jää. Ja mikä se onkaan sen parempi siihen, kun käyttää kiveä. Sitä on vähän hidasta tämän kanssa mennä. Ai, mutta jos mä heittelen sitä, niin joo. Joo. Jaa, näin, katos vaan. Okei. Miten sitä toimii? Noin. Näin, vai? Eikö näin? Eikö mitään? Jaa, nyt. Ja sitten sinne. Noin. Vähän jäykkää on alkuun tää, mutta eiköhän se tästä lähde sitten sujumaan vähän paremmin. Aha. Sitä tultiin sitten ryminällä alas. Jesus. Ahaa. Ei oo täälläkään mitään. Ammunition. Mikäs tää on? Rautaputki. Flare. Vasara. Left mouse. Elikkä miten se nyt toimi? Hetkonen, tapis. Sitten tuohon. Elikkäs... No, miten se nyt? No nyt. Oota nyt, miten se lyö? Lyö. Jotenkin näin. Vähän on hankalaa, mutta... Tää ilmeisesti kaatuu. Se tulee mun päälle. Tynnyri. Ei mitään. Entäs tämä? Okei, se on lukossa, mutta joo. Eli tämä P-hands, no ilmeisesti se vasara sitten käyttöön, jos mä nyt vaan tiedän miten tää toimii oikein. No. Ei voi olla näin vaikeeta. Jos mä siirrän ton nyt pois eestä tosta vähäksi aikaa. Työnnetään sinne. Mutta... se pysyy. Pelkästään riittääkö painaa? Joo, mutta... Mä nyt en ymmärrä, että miten mä saan ton paskaksi tosta. Tjaa! Ei pitäisi olla näin vaikeeta. Katsotaan nyt nopeasti napit. Controls. Aha. Ei. Miksi kaikki pitää olla mulle niin vaikeeta? Jaa! Kyllä tää nyt jotain tällä tekee, mutta... Saakli, noni! Säiköhän ite tota? No, miten mä onnistuin sitä lyömään? Jaa, sitä pitää niinkö ite heiluttaa. Joo. Noin. Mä rupesin miettimään, että miksi vittu se ei lyö. Mitä? Käyn täällä. Mitäs täällä on? Oi. Joo. Mä en taida mennä tonne. Mennään tänne takas, jos täällä olisi jotain. Pääseekö? No, ilmeisesti ei, vai pääseekö? No, liian hankalaa en rupea. Mutta tämä. Sitten... mä en ole ihan varma, että haluanko mä mennä tonne alas. Mutta nyt mä sain tän auki.
Joo. Okei, se on auki. Mä en ois halunnut mennä tonne. Se näytti ihan hirveeltä. Tää peli näyttää jo nyt valmiiksi, on liian pelottavalta. Mutta katsotaan miten käy. Saan nähdä, pystynkö mä pelata tätä kovin pitkää aikaa. Note. Okei. Tästä on... Okei, eli piiloutumista kokeillaan. Joo, nyt me ollaan piilossa. Mutta tuolta kuuluu jotain hirveitä ääniä. Ei vittu, tää oikeesti pelottavaa. Mä en tiedä, mä oon tuolla ilmeisesti. Elikäs... Storage, se on aina hyvä paikka, mutta käydään eka täällä Officessa. Ei vittu, kun mä en oikeesti uskalla liikkua täällä hirveen paljon. Saatana. Tää on oikeesti hirveen pelottavaa. Huhhuh. Enkä mä nyt liioittele yhtään. Mä en oo hirveesti pelannut mitään kauhupelejä, mutta no, ei hirveesti ja hirveesti riippuu mikä on hirveesti, mutta tää oikeesti vie voito jo nyt. Mikäs tuo on? Beef jerky. Painkillers. Ei mitään, eikä mitään. Ahaa, taas tämmönen flare. Sitten tietysti tutkitaan laatikot. Niin tässä pelissä tosiaan ei tietääkseni ole yhtään aseita. Tai siis kyllä tuo vasara, mutta se ei ole niinkö kovin tehokas. Aha, mä luulen, että tää on vähän niinkö Resident Evil -tyylinen, että tossa voi tallentaa, mutta... Ilmeisesti ei. Mä en rupea tätä ääneen lukemaan, mutta... Nopeasti nyt vilkaisen vähän, että miten tää juttu on tässä. Koska mun ralli englannilla on tätä nyt on turha ruveta hirveästi lukemaan. Officers lock, selvä. Ei mitään pattereita. Eikä sielläkään mitään. Se on mukava, että tuoli on hauska heitellä. Vaikka en oo hirveästi lennä, mutta kumminkin. Niin katoinko mä näen jo. Ilmeisesti katoin, mutta katsotaan nyt uudestaan. Ei en kahtonut. Lisää viestejä.